Mutta tervetuloa kaikille tähän webinaariin Projektikulttuurin rakennusaineet, jossa käydään läpi kahdesta eri näkökulmasta, tulokulmasta projektikulttuurin kehittämistä, projektikulttuurin kasvattamista. Oikeastaan näillä puheilla niin mä toivotan Merjan tuosta stagelle. Ole hyvä, Merja. No niin, kiitoksia ja täällä nyt sitten mennään maantieteellisesti Jyväskylän alueelle. Tervehdys ja mukavaa iltapäivää ympäri Suomea. Jaetaan täältä nyt ensin oikea näyttö tuohon. Sieltä, jos joku vielä antaa mulle pienen ääni näytteen, että lähtikö näytön jako liikkeelle. Näyttäisi olevan ihan ok. Hyvä. No niin, tervehdys vaan. Minä olen Merja ja tulen Kumurasta. Toimin meillä konsultoivana projektipäällikkönä, projektitoiminnan ja projektikulttuurin kehittäjänä ja sisäisesti myös sitten erilaisissa rooleissa, muun muassa työhyvinvoinnin kehittäjänä. Ja tästä työhyvinvointisanasta voikin sitten sujuvasti jatkaa aiheeseen, että puhun tänään teille sitten aiheesta lyhkäisesti, että mikä tekee projektipäällikön onnelliseksi. Tämmöisen teeman äärelle lähdetään katselemaan. Onko siellä Pasilla vielä mikki päällä, kuuluu nakutus, niin laita sinä vielä se pois päältä. Kiitos. Hyvä. Sitten mennään suoraan aiheeseen. Me Kumuralla, laitaisi tuolta vielä noin minunkin kuvat näkymättömiin. Me Kumuralla syksyllä lähdettiin tutkimaan erilaisia asioita ja pidettiin sisäistä kyselyä ja tämän kyselyn yhtenä teemana oli myös työhyvinvointi. Ja meillähän toimii Kumurassa niin kokeneita projektijohtamisen ammattilaisia tai me koostutaan tämmöisestä ryhmästä ja ajateltiin, että me halutaan niin kuin tietää enempi siitä, että mitkä asiat on työhyvinvoinnin kannalta tärkeitä projektipäälliköille nimenomaan. Ja meidän tässä sisäisessä kyselyssä vastauksissa nousi sitten korkealle ja korostui tämmöiset teemat kuin työn merkityksellisyys, autonomia, ammatillinen kehittyminen ja vertaistuki. Eli meidän porukassa nähdään, että nämä on tärkeitä ja näitä me halutaan myöskin sitten edistää meidän omien työntekijöidemme kesken. Mitä tuo työn merkityksellisyys nyt sitten tarkoittaa? Toki jokainen meistä ihmisistä haluaa tehdä jotakin työtä, millä on joku oikea tarkoitus ja suurempi arvo ja lisähyöty. Mutta jos ajatellaan projektin kannalta, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että sillä projektilla tosiaan on jotakin oikeaa lisäarvoa ja konkreettista hyötyä tietylle loppukäyttäjille, projektitiimin jäsenille, muille sidosryhmille. Ja tämä hyötyhän voi näkyä siellä organisaatiossa tai sitten se voi näkyä jopa organisaation yli esimerkiksi semmoisella yhteiskunnallisena merkittävyytenä. Tämmöisiä teemoja sieltä nousi. Halutaan tehdä merkittäviä projekteja. Ja sitten mitä tarkoittaa autonomia projektipäällikön silmälasien läpi? Ja se tarkoittaa sitä, että on vaikutusvaltaa siihen omaan työhön. Pystytään vaikuttamaan siihen, että miten niitä projekteja läpi viedään ja ohjataan. Pystytään määrittelemään omaa työaikaa ja tehtävien järjestystä ja on semmoinen itsenäinen työote siihen omaan työn järjestämiseen. Ja ammatillinen kehittyminen nousi siellä myös yhteen teemaan ja toki tärkeänä siellä nähdään siellä yhtenä prosessina, että järjestetään oppimahdollisuuksia, sertifiointeja, webinaareja, muuta koulutusta, mutta ehkä jopa tärkeämmäksi siellä nousi sitten tämä, että työssä siinä niissä projekteissa opitaan ja kehitytään. Ja mitähän se voi tarkoittaa tämmöisen ammattilaisprojektipäällikönkin näkövinkkelistä? Esimerkiksi sitä, että voidaan tehdä eri toimialoilla projekteja, kehittyä sillä lailla, laajentaa osaamista. Voidaan tehdä erityyppisissä organisaatioissa projekteja, erilaisia projekteja. Ettei tehdä aina sitä samaa. Ja sitten nousi hyvin tärkeäksi vielä tuo vertaistuki, sparrailu, että kuulutaan semmoiseen yhteisöön, missä ollaan, puhutaan samaa kieltä, ymmärretään sitä projektijohtamisen ammattia ja pystytään saadaan tukea niihin projektipäällikön
omiin haasteisiin ja jakamaan myös niitä onnistumisia. Tällaisia teemoja nousi meillä sisäisesti niin kuin esille näitä tästä meidän omasta kartoituksesta. Ja meitä kiinnostaa tämä teema sen verran paljon, että me haluttiin kysyä myös tätä samaa projektipäivien kävijöiltä. Eli ottaa vähän toista näkövinkkeliä, että tuleeko sieltä erityyppisiä vastauksia. Ja projektipäivillä tänä vuonna laitettiin tämä kysymys sitten auki, eli projektiammattilainen, miten tärkeäksi koet seuraavat asiat työhyvinvointisi kannalta. Siellä oli nämä nyt niputettu ja tiivistetty noihin otsikoihin ja kulkevat tai tukevat tuota edellistäkin kalvoa, samoja asioita siellä on. Ja tästä voidaan nostaa kolme tärkeintä, tai kolme, jotka saivat eniten ääniä tuolla projektipäivillä. Eli se, että projektipäälliköt haluavat niitä merkityksellisiä projekteja nimenomaan, haluavat kehittyä ja tarvitsevat myös sitä vaikutusvaltaa omaan työhönsä. Sieltä saatiin myös korkeita pisteitä tähän sparrauskulttuurin ja palautteeseen, mikä varmaan onkin ihan luonnollista, että toivotaan sitä palautetta, oli työ mikä tahansa ja halutaan sparrailla muiden kanssa. Mutta vähiten pisteitä nyt sitten meidän tässä kyselyssä niin sai palkkaus- ja projektihallintamalli, joskaan ne ei ole todellakaan merkityksettömiä, mutta nähdään varmaan sitten tärkeämpi kärki menee täällä mahdollisuuksissa, vaikutusvallassa ja merkityksellisyydessä. Tällainen kärki nousi meidän projektipäivien kyselystä ja mä haluaisin nyt sitten seuraavaksi sukeltaa tuohon keskimmäiseen asiaan. Eli merkitykselliset projektit. Jos sillä voidaan luoda työhyvinvointia ja hyvää projektikulttuuria, niin mitähän se voisi tarkoittaa? Ja kyllähän tämä kaikki lähtee sieltä, että jos lähdetään nyt miettimään, teilläkin on siellä varmaan monta projektia tällä hetkellä käynnissä ja monta projektipäällikköäkin kuulolla siellä linjojen takana, niin lähteehän se kaikki siitä, että kysytään siellä, että mikä on se oikea aito lisäarvo ja hyöty, jota se sinunkin projekti tällä hetkellä tavoittelee. Se syy, miksi se on joskus ammoisina aikoina tai lähiaikoina, kun se on käynnistetty, niin sinne on määritelty ja pohdittu niitä, että mikä on se syy, mitä hyötyä tästä on. Ja tämä on se ensimmäinen askel, miten mä näen, että voidaan nyt lisätä projektipäälliköiden työhyvinvointia ja projektitiimiläisten työhyvinvointia. Varmistetaan se, että ne hyödyt on siellä alussa pohdittu ja kirjattu auki. Ja aika useasti sitten minullekin sanotaan minun työni äärellä, että se on aika vaikeaa myös se hyötyjen määrittely ja siinä on vähän eri näkökulmia ja vinkkeleitä ja ne on vähän semmoisia ympäripyöreitä ne määrittelyt, että mikä se hyöty on. Niin mä sitten tarjoan tässä muutamia eri ajatuksen poikasia, jotka voi ohjata ja helpottaa sitä hyötyjen määrittelyä. Eli siellä kohtaa, kun käynnistellään sitä projektia, niin kannattaa miettiä monelta eri tasolta, eli kuinka tämä minun projekti, mikä vaikutus sillä on tiettyihin yksilöihin, entäs organisaatioon, ja niin kuin puhuttiin tuossa hetki sitten, että onko sillä vaikutuksia jopa yhteiskunnallisesti, sosiaalisia ja kulttuurisia vaikutuksia, mihin kaikkialla se projekti voikaan vaikuttaa. Ja sitten täällä oikealla alakulmalla näette tämän hyvin perinteisenkin ajattelun balance scorecardin pohjalta. Lähdetään miettimään näitä neljää eri osiota, että kuinka se projekti vaikuttaa niihin asiakkaihin, meidän olemassa oleviin asiakkuuksiin, ja vai tuoko se meidän talouspuolelle lisää euroja, kassavirtaa enempi, vai vaikuttaako se henkilöstön osaamiseen, prosesseihin vai tehokkuuteen. Ja sitten se, että niitä hyötyjen määrittelyjä ja mittareita, kun lähdetään pohtimaan, miten näitä asioita voitaisiin mitata, niin kannustan kyllä, että te miettii monipuolisesti niitä, sekä laadullisia mittaria että niitä määrällisiä mittareita. Ne tukee toisiansa eikä ole niin kuin toisensa vastakkainasettelu. Kaikkea ei aina kannata laittaa siihen rahaa ja euromääräiseen kääntää, vaan miettiä myös sitä laatumittaria, joka voi olla jossain yksinkertaisimmissa tapauksissa pelkkä fiilismittari, mitataan vaikka jonkun tieten, tunteen tai fiiliksenkin kehittymistä. No sitten mä aina sanon sitä, että kun
käynnistyspäätöksiä projekteista tehdään ja hyötyjä määritellään ja mietitään niitä myönteisiä vaikutuksia, niin useasti siellä on myös niin, että valitettavastikin niin projektin käynnistyspäätöksellä voi olla myös kielteisiä vaikutuksia. Ja ne voi tulla siellä jälkikäteenkin näkyviin, niin ne on myös hyvä käydä avoimesti läpi, kirjata ylös ja puhua niistä, rehellisesti tarkastella. Jos ne painaa villasella, niin tietää saavansa sitten haasteita eteensä kyllä. Ja sitten kun nämä on kerran, kuulkaa, täällä alussa määritelty ne hyödyt, niin mitenkä se sitten on? Käydäänkö niitä siellä projektin elinkaaren aikana, kun se projekti lähtee puksuttamaan eteenpäin, niin käydäänkö niitä sitten sen jälkeen läpi ollenkaan? Vai onko ajateltu, että nyt tämä on saanut hyvät perusteet ja sen kun mennään toteuttamaan? Mä oon sitä mieltä, että ei ole mitään haittaa, vaikka jos ne on kerran mustaa valkoisellekin ne projektin hyötytavoitteet määritelty ja kirjattu ylös, niin vaikka pitäisi niitä kuulkaa joka ikisessä projektipalaverissa mukana. Mä oon niin monessa projektitiimin palaverissa ollut mukana, jossa kesken matkaa projekti on voinut mennä puoli vuotta eteenpäin, niin kysytään, että mikä se olikaan itse asiassa se syy, että miksi tämä ihme projekti on käynnistetty. Etenkin silloin, kun tulee niitä haasteita. Niin miten helppoa on ottaa sieltä ensimmäiseltä kalvolta sitten esimerkki, kalvo, tai pitää sitä siellä mukana ja viitata, että no, nämä olivat ne alkuperäiset syyt ja ollaanko me edelleen niiden takana. Ja vielä suuremmalla painotuksella, niin pitäkää hyvät ihmiset ohjausryhmän palavereista niitä hyötyjä mukana. Kuljettakaa niitä koko projektin matkan varrella mukana. Siellä voi projektin aikana jo tulla jotakin odottamattomiakin vaikutuksia ja hyötyjä esille, jota ei ole ehkä projektin alkumetreillä edes ajateltu. Tällaisia näkökulmia haluan antaa teille vinkiksi mukaan projekteihin, kun lähdette miettimään, että miten niitä siellä alussa määriteltäisiin. Ja tietenkin kaiken taustalla on se, että kun joku on tehnyt asettamispäätöksiä projekteille, niin kyllähän tämä jonkun, tämä kuuluisa joku, joka sen asettamispäätöksen on aikoinaan tehnyt, niin kyllähän hänen täytyisi olla tietysti kiinnostunut siitä, että kannattiko se sitten lopun perin se projekti. Ja tässä on teille plussalistaa, jos tarvitsette kättä pidempää ylipuhumisen tueksi joskus, kun lähdette miettimään, kun projektin omistaja tuppaa sanomaan, että on niin kiire ja tämä on niin vaikeaa, että ei me oikein näitä hyötyjä maltettaisi nyt lähteä sitten niin palastelemaan. Niin voitte sanoa, että kyllä me toimitaan vastuullisesti ja lisätään läpinäkyvyyttä, kun aletaan toimia tämän mukaisesti. Elikkä kun ne projektit on loppuneet, niin sen jälkeen on helppo sitten tehdä jonkunlainen katsaus siitä, että onko se vaikutus tapahtunut tai muutos tapahtunut, mitä on toimittu. Joko me oikeutetaan sillä niitä investoituja euroja, taikka ehkä myönnettyjä tukiakin, mitä on saatu ja toimenpiteitä sen projektin matkan varrella. No sitten mä joskus sanon, että mitä sitten, että jos se ei olekaan kannattanut se projekti, jos meidän projektit vaikka näyttääkin sit lopulta siltä, että yksi toisensa perä alkaa näyttää siltä, että no ei ne ollutkaan ehkä niin kannattavia kuin me oltiin ajateltu. Ja onko se sitten nolous, nolon hetki vai mitä me tehdään silloin? Mä sanon, että etenkin silloin, että jos sanotaan näin, että tämä jälkiarviointi ja projektin merkittävyyden, läpinäkyvyyden lisääminen, niin jos se lisää työhyvinvointia, niin kyllä se työhyvinvointi, kuulkaa, lisääntyy myös silloin, että jos ne projektit ei olekaan sitten tuonut niitä hyötyjä. Miksi? Mä väitän, että silloin jos huomataan, että tässä projektilla ei ollutkaan niin hyvä hyötysuhde, kun oltiin ajateltu, niin jos se virhe myönnetään ja niistä puhutaan avoimesti ja luodaan tämmöinen rehellisyyden ilmapiiri, niin se luo myöskin semmoista hyvää ilmapiiriä ja tervettä työhyvinvointia siihen organisaatioon. Eli aina se tarkastelu kannattaa. Täällä olisi Merja yksi kommentti, eli siihen, että niin kun yksittäisen henkilön, ei välttämättä projektipäällikön, mutta että jos niin kun projektissa määritellään myöskin sit se, että miten hänen kehittymisensä tai osaamisensa tässä tulee tämä projektin myötä sitten kasvaa. Tämä on tämmöinen niin kun henkilökohtainen kehittymissuunnitelma, joka sitten on tämmöinen niin kuin toinen agenda, henkilökohtainen agenda, niin varmasti se kasvattaa sitten motivoitumista, että
Kyllä, tuo on aivan hyvä kommentti ja todellakin lisää myöskin sitä työhyvinvointia. Se voi olla siellä yhtenä agendana, kun minä saan tämän projektin maaliin ja olen oppinut tästä uudesta asiasta, toimialasta tai uudesta asiasta jotakin, niin mä voin sitten seuraavaksi ottaa vielä haastavampia projekteja haltuun talon sisällä. Ja silloinhan tässä kasvatetaan sitten yhtenä lisähyötynä niin tämmöisessä tilanteessa niin sitä projektiosaamista ja henkilöstön osaamista sen projektin myötä. Kyllä, mutta kannattaa näitä hyötyjä mitata ja tämä viimeisenä mustalla oleva täällä, niin ihan jo se, että tehdään läpinäkyväksi se, että mitkä ne hyödyt on ja miten meillä lopun perin meni, niin mä uskon, että se parantaa myöskin niitä projektipäälliköiden sitä hyvinvointia projekteissa niin vie eteenpäin. Joo, tuossa on vielä toinen kommentti sitten tuohon, että kun asia katsotaan sitten sen koko organisaation tai yrityksen niin kuin näkökulmasta, kun puhutaan sitten projektitoiminnasta, että nyt tämä on tavallaan niin kuin projektikohtaista, niin myöskin sitten niiden kokemuksien hyväksikäyttäminen niin kuin koko sen organisaation eduksi ja tasolla. Niin se on niin kuin toinen leijeri sitten tämä niin kuin projektikohtaisen tai yksittäisen projektin tasolla, kun asioita katsotaan. Joo. Joo, tuossa on yksi hyvä esimerkki tai kysymys myös siitä, että kenelle sitten tiedotetaan myös niistä jälkimittauksista ja vaikuttavuuden mittauksista, niin kenelle sitten niistä lopputuloksista tiedotetaan. Ja tässä olen ollut havaitsevani sellaista gäppiä, että johtoryhmäläiset sanoivat, että kyllä me välillä niitä käydäänkin läpi, että miten projekti on mennyt, mutta niistä unohdetaankin sitten tiedottaa kaikille niille muille jäsenille, jotka on silloin alkuaikoina ehkä ollut mukana projektissa ja pienelläkin roolilla, mutta ne voikin olla tosi, se voi olla tosi arvokas hetki, että ne henkilöt, jotka on kokeneet laittavansa pienenkin työpanoksen siellä projektin alkumetreillä siihen projektiin, että he saa sitten esimerkiksi vuoden kuluttua kuulla, että miten siinä sitten oikeasti kävi ja mitkä ne vaikutukset on olleet. Että se tuppaa usein unohtumaan itse kultakin se viestintä, mutta eritoten johtoryhmille aina painotan sitä, että pohtii aina sitten siinä kohtaa, että mitä me viestitään tästä myös muualle taloon, ketkä kaikki olikaan lopuin lopuksi tässä mukana. Tässä on muutamia tämmöisiä minun omia oppia tässä, mitä olen matkan varrella kerännyt ja oppinut sitten näihin hyötyjen johtamiseen liittyen. Ja kyllä se kaikki, tämä ensimmäinen ritirimpsu tässä, niin on kaiken A ja O. Eli jos sä jätät ne hyödyt kirjaamatta, eikä niistä puhuta projektin alussa tarpeeksi paljon ja rehellisesti ja avoimesti, niin kyllä se merkitys jää niin hähmäiseksi ja silloin se sitoutuminenkin projektin on todella vähäistä. Ja etenkin kun niitä ongelmia tulee, niin sit voi aina katsoa taaksepäin, että mitenkäs ne olikaan ne hyödyt, oliko niistä puhuttu. Mutta tämä on hyvin pitkä ketju ja ajatelkaa, että se on siellä ensimmäisenä asiana nyt meidän pienessä kyselyssä ollut mukana, että se vaikuttaa työhyvinvointiin se, että pystyy todentamaan, tekemään merkityksellisiä projekteja. Ja SMART on monille varmasti tuttu tavoitteita, kun asetatte, niin tuosta voisin ottaa sen esimerkin, että jos vaikka halutaan kehittää nyt sitä työhyvinvointia, niin onko se työhyvinvointi yksikäsitteinen asia? Eihän se ole, koska se tarkoittaa yhdelle toista ja toiselle toista. Ja silloin tämmöiset isot tavoitteet, niin palastelkaa niitä tarpeeksi pieniin osiin. Siellä pitää miettiä, että mitä se tarkoittaa koko organisaatiolle, kun meillä on työhyvinvointi hyvässä jamassa. Mitä se tarkoittaa yhdelle yksilölle? Voidaan ajatella vaikka niin, että toinen projektipäällikkö toivoo hyvin paljon vaihtelua hänen projekteihinsa. Haluaa hyvin erityyppisiä projekteja, jotka pääsee kehittymään. Mutta sitten joku toinen projektipäällikkö haluakin hyvin samantyyppisiä ja rutiiniprojekteja, jotta hän voi hyvin työssänsä. Elikkä liian epämääräisiä tavoitteita, jos huomaatte, että teidän projekteilla on semmoisia isoja käsitteitä, niin alkakaa laittaa niitä pieniin osiin ja niin pieniin, että siitä voidaan olla yksimielisiä ja ne on semmoisia tarpeeksi tarkkarajaisia yksikäsitteisiä tavoitteita. Ja tuohon itse asiassa, tämä läheltä liipaten tuossa hyvä kommentti, että aikuinen
Aikuinen oppijana motivoituu vain, kun työn merkitys yksilölle pystytään yksilön tasolle perustelemaan. Eli Kyllä. sieltähän se lähtee, se Kyllä. motivointi. Just näin. Eli ei pelkästään niitä organisaatiotason tavoitteita, vaan katsoa myös, miten tämä vaikuttaa siihen yhteen yksilötasolla myöskin. No sitten jos ihminen sanoo siinä, että no se on jäänyt vähän meille retuperälle tämä hyötyjen mittarointi ja että se on vähän vaikeaa, niin sitten mä usein kuitenkin kysyn, että no oletteko te koskaan kokeillut suunnitella mittareita ja kokeillut tätä mittaamista, niin kuin, että etukäteen tehnyt jo suunnitelman sille. Ja aika usein on vieno vastaus siihen, että no ei olla. Et mä rohkaisen kovasti, että lähde rohkeasti vaan kokeilemaan. Huonokin mittari on ensimmäisellä kerralla parempi kuin ei mikään mittari. Et siitä sitten kehitytään ja saadaan taas parempia oppeja ja oivalletaan, miten niitä asioita voitaisiin sitten ensi kerralla mitata tarkemmin. Yksi pohdinnan aihe on myöskin hyvä, että kun useasti sanotaan, että no ei meidän projektin asettajilla, että projektin asettaminen tapahtuu aika korkealla organisaatiossa, että heillä ei ole oikein aikaa sitten tällaiseen, että kyllä niitä niin kuin kiinnostaisi, mutta se ei jostain syystä tapahdu, niin tähän voisi myöskin sanoa, että no onko sen pakko aina olla just nimenomaan se projektin asettaja, johtoryhmän jäsen, joka siellä sitten lähtee todentamaan niitä hyötytavoitteita. Että organisaatiossa löytyy usein ihmisiä, kellä voi olla halua tehdä tämmöistä tutkimusta, projektin vaikuttavuuden tutkimusta, ja heillä voi olla vähän löysääkin siellä kalenterissa, ja voisi olla oikein eteviä tälle, ja toisaalta heille ei ole sit sitä eturistiriitaa, että heille ei ole semmoista ajatusta, että mä haluaisin väärentää nyt tämän projektin hyödyt sille, että näyttää, että olisi ollut tosi hyvä projekti, koska voihan sillä asettajalla olla tämmöinen salainen agenda, että jos ei kaikki olekaan mennyt putkeen, niin hänen tekisi mieli sitten esittää, että no olihan tämä kannattava. Eli kannattaa välillä miettiä, vaikka vastuuhenkilö toki on projektin käynnistäjä siellä, että jälkiarviointia tehdään, mutta että se, joka sen toteuttaa, niin se voi löytyä hyvinkin matalammalta tasolta kuin sieltä johtoryhmästä. Ja sitten aina tärkeänä, että jos ja kun pääsette sille tasolle, että projektikulttuurista mitataan hyötyjä jälkikäteen, niin juuri tämä, että kenelle kaikista näistä tuloksista viestitään. Se tuppaa myöskin unohtumaan, että käydään vain pienellä porukalla niitä sitten läpi. Näin. Ja pitkissä projekteissa toki ymmärrän, että tämä viimeinen kohta, että ei kannata siitä masentua, yhteiskunta kehittyy ja muutoksia tapahtuu joka päivä, eli on muitakin tekijöitä, jotka vaikuttaa tähän meidän elämään ja niitä on välillä vaikea erottaa niistä projektin synnyttämistä vaikutuksista. Eli se, mitä pidempi aika menee siihen hyötyjen mittaamiseen, että on mahdollista lähteä niitä hyötyjä kaivelemaan, niin sitä suurempi todennäköisyys, että siellä on tämmöistä kuollutta osuutta, joka pitäisi pystyä sitten jollakin lailla haravoimaan pois sieltä välistä. Tämmöisiä oppeja mä kokosin tähän ja halusin antaa teille niin kuin ajatukseksi mukaan tästä iltapäivästä. Ja tämän lisäksi vielä viimeisenä laitoin tähän, että menin itse tuonne LinkedIniin ja ajattelin, että kun aika monelta toimialalta unohtuu, taikka tätä laiminlyödään, tätä projektien vaikuttavuuden mittaamista, taikka jälkiarviointia tai hyötyjen mittaamista. Ja ajattelin, että minäpä laitan tuonne LinkedInin hakusanaksi projektien vaikuttavuus. Ja kävi niin kuin mä vähän ounastelin, eli sieltä tuli hirvuisen vähän löytöjä ja osumia, mutta ne löydöt ja osumat, jotka tuli, niin ne oikeastaan alleviivasi ja allekirjoitti tätä mun uskomusta. Eli silloin, kun projektin hyödyt oikeasti on mitattu ja ne näkyy, niin silloin näkyy ja kuuluu myös henkilöstön innostus, ylpeys ja työn imu siitä, että he saa olla mukana tämmöisissä hienoissa projekteissa. Eli täälläkin olen jutellut sekä Piritan että Vesan kanssa, minulla on lupa käyttää heidän esimerkkejään tässä. He niin hienosti tänne kuvaavat sitä tunnetilaa, minkälaista ylpeyttä siitä syntyy, kun on saanut olla mukana projektista, jonka vaikuttavuus voidaan nähdä ja mitata tämmöisessä kyläyhteisössä. Ja sitten taas Vesa, joka vie koulutus, vietii projekteja, niin kuvaa sitä, että 18 kuukautta siitä, kun projekti on aloitettu, niin sen jälkeen vasta voidaan mittaroida
niitä hyötyjä ja mitä oikeita tuloksia sieltä sitten on tullut ulos. Eli kyllä tämä on semmoista, tämä hyötyjen mittarointi, niin maratonjuoksua tässä pitää jaksaa ja olla kiinnostunut jälkikäteen asioista, mutta kyllä se on hyvin tärkeää tämän juuri tämän merkityksellisen projektikulttuurin luomisessa. Eli luodaan niitä merkityksellisiä projekteja ja luodaan sitä työn imua ja intoa projektipäälliköille tällä tavalla. Olen sitä mieltä. Ja nämä on niin hienoja tarinoita, mitä esimerkiksi Vesa ja Pirittäkin kuvaa tässä, että itse näitä lukiessa ajattelin, että olisipa hieno lukea projektitoiminta-alan lehdissäkin enemmän juuri näistä tämmöisistä vaikuttavuustutkimuksista ja kaivella näitä tapauksia, että missä ollaan oikeasti niitä projektin jälkihyötyjä sitten syynätty. Ja tässä oli oikeastaan minun tämmöinen lyhyt avaus tähän teemaan, että kuinka me ollaan Kumurassa kiinnostuneita siitä, että mikä luo sitä onnellista projektipäällikkyyttä ja millä voidaan saada motivoituneita työntekijöitä projektitoiminnan äärellä. Ja näillä terveisillä minä itse ainakin toivotan teille merkityksellisiä projekteja, ja jos nämä teemat kiinnostaa, niin ilman muuta ole yhteydessä minuun tai sitten meidän nettisivujen kautta meihin. Tässä lyhyesti ja ytimekkäästi käytin oman aikani tärkeän asian äärellä. Kiitoksia, Merja. Tuossa tuli jo jokin aika sitten oikein hyvä kommentti tuonne chattiin ja säästelin sen tähän loppuun vielä, koska siellä oli. Yleisesti sanoisin, että mikä ikinä edistää projektipäälliköiden onnellisuutta, edistää kaikkien onnellisuutta sekä yhtiön menestystä. Siinä oli aika hienot loppusanat, eikö? Kyllä, joo. Kiitoksia, Merja. Ja mennään aikataulun mukaisesti tuohon seuraavaan esitykseen, eli Ilman Vesa kertoo tuosta PMO:n kautta tehtävästä projektikulttuurin kehittämisestä. Ole hyvä, Vesa. Kiitos, Pasi. Mä tässä saan tämän ruutun jaettua, toivottavasti lähtee toimimaan, jos joku pystyisi kuittaamaan, että näkyykö? Näkyy kyllä, ja edelleen sitten kysymyksiä saa heittää, kysymyksiä ja kommentteja tuonne chattiin, niin käydään ne läpi tuossa sitten esityksen aikana. Joo, eli mun nimi on Vesa Ilama, toimin tällä hetkellä General Manageri PMO meidän Fortumilla Enextissä, on näkyy tuolta alan nurkasta, ja olen tosiaan projektitoimiston kehittäjä. Minulla on pitkä historia eri yrityksistä, muun muassa Nokia-aikanaan. Se oli Nokia-yliopisto, jonka kävin läpi. Siellä pääsi kehittymään niin monessa paikassa, että ilman sitä en olisi tässä. Ja 7 vuotta tiedolla viimeisenä hommana vetää siellä koko yrityksen globaalia projektitoimistoa. Ja olen tämmöinen projektikehittäjä, joka on oppinut tässä kantapään kautta hyvin paljon näitä asioita. Mä monta kertaa toivon, että näitä asioita olisi ollut enemmän jaossa silloin, kun oli nuori projektipäällikkö ja veti näitä hommia. Ja vaikka managerina tässä toiminkin, niin olen pitkän aikaa sitten tehnyt tämmöisen pyhän lupauksen itselleni, että mä en koskaan ajaudu sinne norsuluutorniin, että mä luulen tietäväni, eli mä pidän kädet savessa niin sanotusti jatkuvasti, eikä venän koko ajan itse myös projekteja, että ylläpidän omaa ammattitaitoani ja kompetenssia, ja sillä on keskustelu hyvin paljon projektipäällikön kanssa eri puolilla. Ja se lähteekin sitten oikeastaan aika hyvin liikkeelle tähän meidän aiheeseen näistä projektikulttuurin kehittämisestä. Ehkä semmoinen pikku nyanssi tuossa, mistä kun mun tämä keissiesimerkki, josta mä nyt tässä esittelen, niin lähtee liikkeelle, se, että kuinka mä tulin Fortumille, niin oli se, että mä huomasin, että heillä oli haussa paikka, ja soitin sitten noin 30 kertaa, niin kun saan managerin kiinni, ja keskustelin managerin kanssa puhelimessa, ja sen keskustelun aikana, se meni ehkä noin 1,5–2 tuntia, kun keskustelin, niin tämä manageri onnistui vakuuttamaan, mutta mun kannattaa hakea paikkaa. Ja mä pääsin hakemaan ja siitä lähdettiin liikkeelle. Ja hyvä puoli tässä koko hommassa oli, että mä tulin kehittämään senior PMO-managerina meidän projektitoimistoja ja projektikulttuuria, viemään sitä eteenpäin. Mutta rekrytointi
ajan sen ennen kuin mä pääsin sitten loppujen lopuksi aloittamaan ja saatiin kaikki sovittua, organisaatio odotti, että mä tuun paikalle ja odotti vielä sen aikaa, että mä olin päässyt menemään inductionin käymään kunnolla läpi ennen kuin niitä lähdettiin viemään. Eli mä pääsin todella alusta asti luomaan tämä koko homma ja se oli mun mielestä ensimmäinen semmoinen ratkaiseva edellytys sille että saadaan tuloksia aikaisesti. Mulla on hyvä buy-in siellä organisaatiossa. Mun materiaalit valitettavasti on kaikki englanninkielisiä. Mulla ei tullut taas mieleenkään, että mun olisi pitänyt kaikkia ruveta vääntää englannin kielelle, ei kun suomen kielelle. Mulla on paljon meidän firman materiaaleja ja niiden kääntäminen olisi ollut omansa. Toivottavasti tullaan toimeen tällä. Kääntelen sitten ja heittäkää kysymyksiä, jos joku jää epäselväksi, niin käännän kyllä sitten, mitä tarkoitan asioilla. Eli tästä PMO-kulttuurin kehittämisestä. Kun mä tulin firmaan sisälle, niin mä sain tämmöisen vision meidän ylemmältä managementilta, että meidän pitäisi tästä Enextistä olla tämmöinen Project Management Center of Excellence. Ja se on sinänsä visiona ja kohtalaisen haasteellinen, kun lähdetään aika lailla alkutekijöistä liikkeelle. Kun mentiin tuohon mission statementtiin, että minkä takia me ollaan olemassa ja mitä me tehdään, niin meidän pitäisi kehittää tämmöinen projektikulttuuri, niin että me päästään benchmark-tasolle firman sisälle, mutta myös jo ulkopuolelle. Ja sitten mä rupesin mennä, että no tässähän riittää haasteita, että tämähän kiinnostaa minua kovasti. Ja näillä lähdettiin liikkeelle. Ja siitäpä sitten ensimmäiset ajatukset, mitä lähdin ihmettelemään uudessa organisaatiossa, oli, että no, minkä takia tässä nyt pitää kehittää tätä projektikulttuuria, mikä tässä on niin kuin ideana ja mitä tällä halutaan saavuttaa, mitä tässä on, niin kuin on ne tekijät, mihin halutaan päästä. Ja vastauskin on kohtalaisen selkeä ja tuli aika selkeästi meidän ylhäältä, eli meillä on energia-alalla toimijana, niin meillä on turvallisuus on oikeasti tärkeä. Meillä ei saa tapahtua tämmöisiä onnettomuuksia ja muuta. Meillä seurataan viikoittain, me raportoidaan meidän saitteja ympäri eri puolilla, että mikä meidän turvallisuustaso on. Tietysti asiakastyytyväisyys on tavoite tällä, että minkä takia kulttuuria halutaan lähteä kehittämään. Ja sitten employee well-being, eli että meidän henkilöstö voi hyvin. Ja täällä on hyvä Merjan edelliseen esitykseen viitata, niin siellä oli paljon puhuttiin juuri tästä hyvinvoinnista ja se oli myös yksi osa tästä meidän PMO-kehityksestä. Meillä on tämmöinen open leadership, sitä ei ole mun mielestä koskaan käännetty suomeksi, meillä on englannin kieli pääkielenä, jota käytetään, niin tämmöinen, miten mistä tämä kuvaisi, tämä on tämmöinen yksi tämmöinen must win battle, mikä on asetettu jo aikaisemmin, kun minä tulin firmaan, että meidän leadership-kulttuuria pitää kehittää. Se on tämmöistä avointa, että me uskotaan ihmisiin, me luotetaan ihmisiin ja me odotetaan ihmiseltä parasta. Ja nimenomaan tässä järjestyksessä, eikä niin kuin monessa muussa organisaatiossa, että odotetaan, että teette parhaat ja sitten kun todistatte, että pystytte, niin sitten saatte siitä tunnustuksen, vaan mennään ihan oikeasti toisinperin eteenpäin. Ja tämä hyvinvointi on hyvin tärkeä osa tässä kokonaisuudessa. Sitten mitä haluttiin saavuttaa on hyvä yhteistoiminta kaikkien organisaation osien kanssa. Tulin organisaatioon, jossa oli totuttu toimimaan aika paljon erinäköisissä siiloissa, eli meidän piti päästä siiloista hyvin pitkälti eteenpäin. Ja sitten varmasti jokainen yritys on taistelee samojen asioiden kanssa, että meidän pitää tehdä kannattavasti toimintaa, ja kun me ollaan yrityskasvutoiminnassa mukana, mitä me tehdään, niin meidän pitää pystyä myös mahdollistamaan se kasvu sitten kokonaisuutena. Ja näillä eväillä lähdettiin sitten liikkeelle ja pohjaksi valittiin tämmöinen, johon mä itse uskon mun pitkän aikaa ja uskonut tämmöiseen perustaan, että pitää olla oikeasti kolme asiaa ennen kuin projektikulttuuri kunnalla lähtee kehittymään, jos puhutaan projektikulttuurista nimenomaan. Meillä pitää olla osaavia projektipäälliköitä. Se on niin kuin ihan ehdottomasti. Meillä pitää olla ammattilaisia, jotka pystyy tekemään sen työn ja tietää, on ylpeitä siitä, että hei, mä oon projektipäällikkö, mä osaan tämän homman tehdä. Mutta se vaan ei riitä. Sen lisäksi meillä pitää olla prosessit ja työkalut, jotka tukevat sitä projektimaista toimintaa. Ja kolmantena tukijalkana me tarvitaan tuki sille toiminnalle. Meillä pitää olla tuki organisaatiossa projektimaiselle toiminnalle. Siihen kuuluu kaikki päätöksenteko, vastuuden
johtaminen, meidän selkeys siinä, että miten bisnestä johdetaan, kuka tekee päätöksiä ja niin edelleen, miten tämä koko projektitoiminta liittyy siihen yritystoiminnan bisneskriteereihin, miten sitä yritystä johdetaan eteenpäin. Ja kun nämä on kohdallaan, niin sieltä se kulttuuri lähtee kehittymään. Tämä oli se pohja tälle, millä lähdettiin viemään eteenpäin. Ja jos ajatellaan tuota samaa asiaa, että miksi tätä kulttuuria ja miksi nämä kolme asiaa, jos mä tuon tämän projektipäällikkötasolle, niin tämä kuvastaa aika hyvin tuota äskeistä kuvaa. Jos mä ajattelen, että jos mulla on projektipäällikkö organisaatiossa, joka on spesialisti osaaja, mä osaan tämän homman, mä oon tehnyt tämän pitkän aikaa, mä osaan tämän, tiedän miten tämä toimii. Mutta jos sieltä puuttuu ne kaksi muuta tukijalkaa, niin mitä se oikeasti käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että projektipäällikkö istuu ikään kuin yksijalkaisella tuolilla. Se antaa pikkusen tukea, kun mulla on hyvä itseluottamus ja osaaminen, mutta aina kun pitää tehdä jotain, mun pitää selvittää, mikä se prosessi nyt olikaan, sopia sen osalta, kun on paljon epäselvyyksiä, on semmoista hähmästä toimintaa, tiedä kuka päättää ja niin edelleen. Eikä mulla oikein tukeakaan organisaatiosta, että kuka ne päätökset tekee ja miten tämä mun homma liittyy erinäköisiin asioihin. Eli mä oon vähän niin kuin aika yksinäinen susi. Ja sitten kaiken tämän lisäksi, kun mä käytän aikaa näiden ympärillä olevien asioiden selvittämiseen, niin mun pitäisi muuten sitten 100 pinnalla vetää tämän mun projektieni eteenpäin. No, kun mulla on se toinen tukijalka on nämä projektimanagerin prosessit ja työkalut, niin sitten on jo vähän helpompaa. Sitten on kaksi tukijalkaa. Eli sitten ei tarvitse enää niin paljon taistella sen ympäristön kanssa, vaan mä voin keskittyä pikkusen enemmän projekteihin. Mutta vasta sitten, kun minulla on nämä kolmaskin tukijalka, eli tämä onnistumisen edellytykset olemassa, niin sitten mä voin täysillä keskittyä mun projektiin. Mun ei tarvitse huolehtia niistä prosesseista, ne on tuolla, ne toimii, mä saan tarvittavan tuen, mulla on organisaatio, joka tukee mun toimintaa, ja mulla on omat kompetenssit. Ja kun organisaatio tukee mun toimintaa, niin se tukee myös mun kompetenssien kasvatusta, että mä saan sitten lisää tietotaitoa ja osaamista, kun mä tarvitsen. Ja kun nämä saadaan paikalleen, niin nyt mä uskon vahvasti, että sitten projektikulttuuri vasta pääsee oikein kunnolla kehittymään, koska meillä on tavallaan raamit asetettu, missä toimitaan. Me hyväksytään ne raamit, me kehitetään sitä ja luotetaan siihen, että meidän projektit, mä katson saas mitä laserpointerin saanpa hyvinkin käyntiin, niin projektipäällikkönä osaamisena, että pystyy pitämään näitä 7 eri palloa ilmassa. Ottaa nämä perusrautaisen kolmion ja siihen liittyen muut asiat, mitkä liittyvät riskiresurssien laatut ja asiakastyytyväisyyden, että tämä kaikki pystytään toimimaan. Se on sitä kompetenssia. Jos meillä on osaavat projektit, joilla on kompetenssit ja tukiorganisaatiossa, niin kyllä mä väitän, että ei sitä oikeastaan voi seurata paljon muuta kuin hyötyjä. Ja sitten päästään negatiivisen kierteen sijasta tämmöiseen positiiviseen kierteeseen, jolloin tämä kasvattaa vain enemmän ja enemmän sitä kulttuuria toimii oikein. Ja Merja puhuu myös paljon tästä hyödystä. Se on hyvä. Mä en todella ole nähnyt Merjan esitystä, mutta samoilla linjoilla ollaan tässä, että kun tätä PMOta lähdetään kehittämään, niin noiden meidän perusjalkojen ympärillä me ruvettiin vähän ideoimaan, että mitäs kaikkea meidän pitäisi tehdä. Ja on paljon asioita, joita meillä on listalla. Ja pääasioita oli muutamat, kun mä tähän listasin, mä rupesin miettimään, että no mitäs tämä tuottaa arvoa. Ja sitten kun meillä on olemassa meidän erinäköiset tavoitteet organisaatiolle tapaa toimia, niin miten nämä linkittyy toisiinsa? Eli mä piirsin muutamia erinäköisiä tämmöisiä hyötykarttoja. Tässä on yksi versio sitä hyötykartoista, joka auttoi minua itse jäsentämään, että mitä meidän oikeasti sitten pitää tehdä yksityiskohtaisempia asioita näiden isompien sisällä, että me saavutetaan ne hyödyt ja miten nämä linkittyy toisiinsa. Ja tämä on erittäin terveellinen harjoitus tehdä näitä hyötykarttoja. Erinomainen kommunikaatioväline joka suuntaan ja osallistaa ihmiset myös. Ja tämän avulla me kehitettiin melkoinen määrä erinäköisiä asioita, joita me havaittiin, mitä pitää laittaa kuntoon. No, miten tämä koko homma meillä sitten käytännössä meni? Eli mä tulin senior PMO-managerina tähän hommaan mukaan, niin ensimmäisenä mitä pitää tehdä käytännössä on, että ymmärtää vähän, että missä ollaan. Ja tärkeintä mun mielestä on lähteä ihmisistä ja oppia tuntemaan ne ihmiset, jotka tässä PMOssa toimii. Et mä tiedän, että ketä tässä organisaatiossa on, miten siellä toimitaan, minkä näköisiä vastuita siellä on, mitkä on toimintatavat, prosessit tällä hetkellä. Ja sitten
samaan aikaan, kun keskustellaan ihmisten kanssa, niin mulla oli hyvä buy-in, niin siinä PMO-managerin lähtee kyselemään myös eri puolilta organisaatioita, että mikä oikeasti pitäisi muuttua tai mikä auttaisi teitä toimimaan paremmin tai hyödyntäisi teitä, mikä tuottaisi teille lisäarvoa. Ja tämä auttoi sitten mua saamaan hyvän ymmärryksen siitä, niin hyvin laajan ymmärryksen koko organisaatiosta, mitä kaikkea pitäisi kehittää. Ja kehitysideoita tuli sitten ihan joka suuntaan ja sitten joutui oikeasti vähän miettimään, että kun mä tässä PMOta vedän, niin mitkä näistä kaikista asioista nyt liittyy sitten PMOon ja miten PMOon kautta me pystytään niitä viemään eteenpäin. Ja sitten mä piirtelin näitä hyötykarttoja, me pidettiin lukematon määrä erinäköisiä workshoppeja, mä ad hocina otin ihmisiä käytävällä kiinni ja keskustelin, mä kysyin erinäköisiä mielipiteitä ja asioita, mitä pitää tehdä. Ja me sitten päädyttiin tämmöiseen niin kuin kolmeen pääasiaan, yhä edelleen noudattaen sitä samaa. Meidän pitää keskittyä kompetenssien kehittämiseen, pitää katsoa se meidän prosessipuoli kuntoon ja pitää saada ne menestystekijät kuntoon. Nyt lähdettiin ideoimaan, että mitkä on nyt semmoisia polttavia asioita, mitkä pitää saada ehdottomasti kuntoon. Ja havaittiin heti, että me lähdetään ihan sieltä, että meillä ei ole yhtenäistä projektimallia. Ja sehän on oikeasti perustaa PMOlle ja koko projektimaiselle toiminnalle, että me ymmärretään, että mikä malli, millä tavalla meidän halutaan toimivan tässä. Yhtä paljon meidän PM Basics, eli mikä on projektimanagementti. Meillä oli melko moni määrä projektipäälliköitä. Meillä oli paljon projekteja, joita ei vetäneet projektipäälliköt, vaan siellä oli muita ihmisiä vetämässä. Ja heillä ei välttämättä ollut hyvää ymmärrystä projektipuolelta. PPM-malli liittyy sitten portfolio, tämä on portfolio-modelli, eli samaan aikaan kun kehitettiin sitten projektimalli, niin kehitettiin myös portfolio-malli, että miten nämä linkittyy toisiinsa. Ja tämä avasi sitten tien tämä portfolio-malli siihen meidän business-managementtiin, miten meidän bisnestä hoidetaan. Ja sitten on se steering group training ja niin edelleen. Sama juttu, monta asiaa, joita kehiteltiin, saatiin ideoita tänne prosessipuolelle, mitä kaikkia pitää saada eteenpäin. Ja itse asiassa nämä oli valmennuksia, mistä mä puhun, nämä ylhäällä, mitä täällä on. Ja täällä prosesseissa kehitettiin yhteiset mallit projekti- ja portfolio-managementille. Ja sitten mitä me tarvitaan siinä ympäristöpuolella, että miten me saadaan semmoinen ympäristö luotua, missä me voidaan onnistua. Ja koko ajan taustalla pidettiin mielessä, että meillä on lukematon määrä erinäköisiä targetteja, mitä halutaan. Ja tämä on yksi snapshot sieltä meidän matkan varrelta erään workshopin aikana, että mitä kaikkea meidän pitäisi pyrkiä parantamaan tässä. Ja kun tätä sitten puitiin eteenpäin ja lähdettiin viemään eteenpäin, niin se pikkuhiljaa rupesi vääntymään tämmöisen roadmapin muotoon. Eli otan tässä nyt prosessissa tools roadmapin, niin määritellään prosessit meille projektipuolelle, mikä on yhteinen malli. Meillä oli monta eri business areaa, jotka toimii jokainen kutakuinkin ihan oman mallinsa mukaan. Osalla ei edes ollut mallia, vaan tehtiin vähän ad hoc projektia vähän sillä lailla, että kunhan tässä nyt vaan saadaan tämä hoidettua. Eli koettiin, että tarvitaan yksi yhteinen malli. Ja se ymmärrys mulle syntyi hyvin helposti tai hyvin nopeasti, että me ollaan aika paljon siiloissa ja toimitaan eri puolilla. Ja tuo malli mun mielestä kuvastaa juuri sitä kulttuurin kehittämistä, miten mä uskon, että se pitää hoitaa ja se tuottaa tuloksia, niin se on tuottanut tälläkin kertaa. On se, että mä lähdin haastattelemaan eri meidän organisaatioita, eli eri bisnesereoita, että mitäs teillä vedetään projekteja. Sitten haastattelin seuraavaa, mitäs teillä vedetään projekteja. Kun mä saan sen ymmärryksen, miten tehdään, niin mä draftasin semmoisen ensimmäisen version tästä meidän PM-mallista. Sitten käytin omaa management ja leadership kokemustani muun muassa semmoisia pikkukikkoja, mitä mä tein prosessi, mikä pääosin kertoo, mitä tehdään, mutta mä jätin sinne tarkoituksella aukkoja. Sitten mä kutsun nämä business arean ihmiset mukaan seuraavaan palaveriin ja sitten käytiin yhdessä läpi, että hei, mä oon tässä vähän draftaillut, että minkälainen tämä malli voisi olla ja sen pohjalta, mitä mä olin haastatteluissa kuullut ja sain buy-innia näille mun kohdille, mutta sitten se rupesi tulla kommentteja, hei, mutta täältä puuttuu tämä ja joku toi sinne mun määrittelemään koloon, että hei, sieltä puuttu tämä, että hei, niinpä on hyvä juttu, no mitäs tämä pitäisi ratkaista, no vaikka tällä ja tällä lailla, no mitäs muut on mieltä, onnistuuko, sieltä tuli sitten vähän lisää updateja, ja sitten päivitettiin se puuttuva paikka sinne, ja näin saatiin ihmisten commitmentti mukaan, eli otetaan osallistetaan ihmiset siihen kehittämiseen, mä en ollenkaan usko enää siihen, että me voimme tulla ylhäältä ja sanoa, että tuossa maailman paras malli, toimikaa, mä väitän, että tulee ihan hillitön vastustus.
mä toimin ihan toisin tavalla. Mä lähdin haastattelemaan avoimesti, kysymään ihmisiä, mitä pitäisi parantaa, ja toi nousi ihan ykköseksi, meidän pitää saada malli. Sitten mä osallistin ihmiset, ei pelkästään projektipäälliköt, vaan meidän omistajat, projektien omistajat, meidän bisneksen omistajat, meidän asiakasinterfeissi, eli myynnin, ja yhdessä sieltä sitten pikkuhiljaa muodostui tämä meidän oma prosessi, joka tarkoituksella taas kokemuksesta pidettiin hyvin yksinkertaisena ja liinin. Pitkä tarina, mutta se kuvastaa juuri sitä, että miten sitä saadaan ehkä sitä PMO-toimintaa parhaiten kehittää, on niin kuin osallistamalla ihmiset, ottamalla heidät tähän toimintaan mukaan. Tähän roadmappiin, kun se näkyy, niin täällä on aikataulua. Tämä on eräs versio tästä snapshotista, mikä tässä on tapahtunut nyt 19-20 vuoden aikana. Niin meillä on organisaatio muuttunut ja meillä on taas uusia actioneita ja meidän pitää taas tuunata tätä vähän uuteen uskoon. Mutta ideana, kehitetään ensin jotakin, sitten otetaan malli käyttöön, ruvetaan seuraamaan, että miten sitä mallia käytetään. Tehdään seuraavat asiat kuntoon ja taas lähdetään seuraamaan, miten tämä on otettu käyttöön, miten me saadaan asioita tehtyä. Sitten lisätään erinäisiä asioita, miten me voidaan myös parantaa meidän näkyvyyttä, esimerkiksi mittarointeja ja mittareita, joita meillä on olemassa organisaatiossa ja mikä meillä on koettu hyödylliseksi tarpeelliseksi. Laitetaan tämmöisiä roadmappia, asetetaan niille kehitysajat, milloin mitäkin pitäisi olla valmis. Meillä on jo aika hyvä kuva prosessityökalu roadmapista, että mitä me halutaan tehdä vuoden, kahden, kolmen sisällä. Sitten ruvetaan miettimään siinä matkan varrella myös, että mitä sitten pitää milloinkin olla valmiina. Laitetaan sinne vähän kovempia mittareita, että täällä pitää olla yhdellä bisnesarjalla kaikissa projekteissa tuohon päivään mennessä, joka menee tänne syyskuulle aika pitkälle, niin A- ja B-luokan projektit käytössä tämän uuden mallin mukaisesti. Tuolla meillä on tarkoitus, että kaikki projektit käyttää jo näitä. Ja samalla lailla me käytiin läpi kokonaan meidän muut asiat. Me lähdetään competency development ihan samalla lailla. Oli paljon K-valmennuksia, jotka piti kehittää, jotka on enemmänkin tämmöisiä sisäänheittoja tai introductioneita, miten me odotetaan. Eli asetettiin odotukset kohdalle, mitä me odotetaan meidän ihmisiltä eri rooleissa. Ja sitten lähdettiin toteuttamaan niitä, pitämään erinäköisiä valmennuksia ja niin edelleen. Mukaan lukien sitten myös meidän ulkoiset valmennukset. Siinä me tehtiin ihan oma meidän training plani, joka kattaa sitten jo laajemmin. Meillä on projekti, meillä on portfolio, meillä on PMO ja lisättiin myös tuo program management, joka on tämmöinen long term target, joka meillä on tarkoitus tuoda meidän prosesseihin mukaan myös. Ja ihan vastaavalla samalla metodilla mentiin eteenpäin, katsottiin näitä meidän menestystekijöitä, mitä tarvitaan. Eli mitkä meille siinä meidän tilanteessa oli hyödyllisiä asioita, mitä pitää saada kuntoon. Näitä lähdettiin edistämään ja viemään eteenpäin. Ja lähdettiin tietenkin meidän oman organisaation sisältä, mutta tässä lähdin saman tien jo, kun tulin taloon, niin vähän kyselemään, että eihän me nyt ihan yksin olla tässä talossa. Me ollaan ainut PMO ollenkaan, että löytyykö muita PMOita ympäri organisaation. Fortum on iso talo. Ja löytyyhän sieltä löytyi noin 20 kiinnostunutta ihmistä, että ei, mäkin vedetään PMOta. Mä heitin tämmöisen varovaisen kysymyksen näille PMO-managereille, että olisiko mitään järkeä, kun me kaikki tehdään PMO-työtä, että pidettäisikö pieni povvovo, että istutaan alas ja katsotaan vähän, että onko meillä jotain yhteistä. Teitä kaikki keksitä pyöriä uudestaan ja se sai ihan valtavan jes-vyöryn ja se nyt on johtanut yksi toiseen ja toinen kolmanteen, niin nyt mä pyöritän tämmöistä meidän koko organisaation sisällä PMO Cooperationia, jossa me pyritään auttaa toisiamme. Meillä on yli 30 asiaa, jotka on listoilla, joita me kehitetään ja nyt meidän managementtikin on ruvennut kiinnostua, että mikä tämä tämmöinen cooperation on ja onko tällä mitään mandaattia olla toimimassa. Ja mä oon sanonut ja vastannut ihan suoraan, että mua ei edes kiinnosta, onko meillä mandaatti niin kauan, kun me kaikki kehittäjät, jotka kehitetään tätä, niin saadaan yhteistä hyötyä aikaiseksi. Ja nyt näyttää siltä, että siitäkin on tulossa nyt sitten virallista, että näin ne helposti hyvät käytännöt sitten, jos ne osoittautuu hyviksi, niin niille tulee sitten se buy-in, niin sitten se halutaan virallistaa. Pointti tässä on, että nämä roadmapit on oikeasti hyviä tapoja miettiä, ja nämä kaikki, mitä mulla tässä, mitä mä näytän, nämä on korkean tason roadmappin jälkeen. Siellä on paljon asioita jokaisen viivan alle. Mulla on semmoinen huomattavan iso määrä asioita, joita ollaan kehitetty, jotka on saatu valmiiksi. Ja tärkeää tässä on se, että kun me saadaan jotain valmiiksi, niin me kommunikoidaan.
me kommunikoidaan, että nyt me ollaan tehty tämmöinen, ja kun siellä oli haastattelussa, kun ihmiset sanoivat, että tämä on nyt meillä kivikengässä, nämä ei toimi, me saadaan siihen joku ratkaisu, laitetaan se käyttöön, katsotaan toimiiko se ja saadaan toimimaan, niin me infotaan ihmisille, että hei, sä halusit tämmöisen esimerkiksi, nyt meillä on tämmöinen, että nyt tämä toimii, että onko tämä nyt mennyt parempaan suuntaan. Ja kyllä sieltä on tullut hyviä, että hyvä, joo, tämä on hyvällä tiellä ollaan, mennään hyvään suuntaan. Ja sitten tulee, mutta seuraavaksi pitää kehittää tämä. No, sitten mä taas kelaan niitä ideoita sinne listalle, että mulla on semmoinen iso backlogi, johon mä kerään niitä asioita, joita me viedään pikkuhiljaa baby stepeillä eteenpäin priorisoidusta meidän organisaatiossa. Tavoitteena koko tässä hommassa on se, että me saadaan selkeä tämmöinen hallintamalli, eli kaikki roolit, vastuut. Odotukset mun mielestä pitää nostaa sinne myös, että me tiedetään myös odotukset tietyille vastuille. Ihan lähtien siitä, mitä mä puhun noista meidän valmennuksesta tuossa aikaisemmin, että kun sä oot meillä projektipäällikkö meidän organisaatiossa, niin mitä sulta odotetaan? Mä pidän semmoisen yhden päivän inductionin niille projektipäällikölle, että tätä teiltä kaikilta projektipäälliköiltä meidän organisaatiossa odotetaan. Pitää osata käyttää näitä eri työkaluja tämän koko projektin elinkaaren aikana. Ja se on läpikäynti niistä asioista ja motivaatiota siinä mielessä, että me yritän avata, että mitä se tarkoittaa ja miten siitä saadaan hyötyjä sille projektille, ettei se ole vain pelkkää lisää työtä projektille, vaan päinvastoin, miten sitä työkalua voidaan käyttää hyödyksi. Ja siitä eteenpäin sitten, kun ihmiset haluaa sitten kuulla lisää aiheesta, sitä varten meillä on ulkopuoliset koulutusyritykset, että sieltä sitten löytyy näihin aiheisiin lisää koulutusta, täysiä projektipäällikkövalmennuksia ja muita, että ne on sitten sieltä, että me ei ruveta sisäisesti, me ei ole koulutustaloa, niin me ei lähdetä sinne puolelle tekemään. Mutta tavoitteena on saada GLG-rakenne, ja tässä on meidän rakenne ennen meidän viimeistä organisaatiomuutosta, se ei oikeasti muuttanut projektin kannalta mitään, se muuttaa tuota ylätasoa pikkusen, koska me yhdistettiin vielä enemmän, me hankkiuduttiin vielä enemmän veroa meidän kaikista siiloista, ja me ollaan nyt oikeasti semmoinen matriisiorganisaatio, joka toimii hyvin, ja tavoitteena on päästä sellaiseen tilanteeseen, että meidän organisaation sisällä me saadaan mihin tahansa projektiin, kuka tahansa henkilö, mistä päin tahansa organisaatiota silloin, kun sillä on tarve, ilman että me siiloudutaan. Joo, tähän tuli tuossa jonkun aikaa sitten tuli kysymys, mutta odottelin, että pääset tänne sun organisaatiokuvaukseen tässä, mutta oli kysymys se, että onko PMO keskitetty vai hajautettu, ja jos se mahdollisesti on hajautettu, niin miten se on silloin toteutettu, niin voit vähän tämän slaidin avulla niin kun keskittyä myöskin tähän kysymykseen. Kyllä, hyvä. Kiitos Pasi, erinomainen kysymys. Ja meidän PMO-alussa oli meidän PMO-hedi ja minä senior PMO-managerina. Siinä ei ollut ketään muita henkilöitä, PMO oli siis kaksi henkilöä. Ja mä alusta lähtien olen lähtenyt sillä linjalta, että me pidetään tämä pienenä. Me ei ruveta kasvattamaan isoa PMO-organisaatiota, että missä on hirveästi ihmisiä, ja me rakennetaan siitä oma tämmöinen kuningaskuntansa. No, tällä lailla me toimittiin ensimmäinen vähän reilu vuosi, että meillä oli kaksi henkilöä. Minä kehitin ja tein eteenpäin, ja meillä oli Hedi, joka johti, ja meillä oli muutamia projektipäälliköitä meidän PMOssa. Nyt viimeisen organisaatiomuutoksen mukana niin meidän PMO vedettiin yhteen siten, että meidän isoimpien projektien projektipäälliköt on nyt kaikki meidän PMOssa. Eli meillä on ABC-luokittelu käytössä monella muullakin yrityksellä. Meidän A, B ja C projektipäälliköt pääsääntöisesti kuuluu PMOhon, eli ne on suoraan mun alla tällä hetkellä. Mulla on siihen ryhmäpäälliköt, koska pitää pystyä myös tekemään sitä kehitystyötä. Mutta siinä mielessä me ollaan nyt täysin keskitetty tässä meidän omassa eNextistä, että meillä on yksi PMO, joka palvelee koko meidän omaa yksikköä. Eli me ollaan ikään kuin meidän kaikki business areat, kun me tehdään tämän ja tämän ja tämän ja tämän ja tämän, tämän tyyppistä erilaisia projekteja erinäköisille asiakkaille, niin me palvellaan kaikkia niitä yhtenä PMOna. Ja samoin me ollaan miksattu kaikki meidän projektipäälliköt, ne kaikki kuuluu nyt näihin tiimeihin. Siellä on tiimivetäjät tietylle alueelle, että ihmisillä on tavallaan kotipesä tämän alueen projekteina, mutta sitä tavallaan rikotaan koko ajan sillä lailla, että meillä on eri business areaan projektipäälliköiden väliin tämmöisiä infojakotilaisuuksia, jolloin tieto kulkee myös organisaatiosta toiseen. Mut
Hyvä kysymys, ja olemme nyt keskitetty tällä hetkellä. Jos mä ajattelen sitä laajemmassa kuvassa, kun mä ajattelen meidän Fortumia, niin me ollaan hyvinkin hajautettu. Meillä on jokaisella omat PMOt, ja meillä ei ole sellaista keskitettyä PMOta tällä hetkellä koko Fortumin yli. Paras, joka sitä tällä hetkellä ehkä kuvaa, on juuri se mun vetämä tämmöinen cooperation-verkko, jossa me työskennellään yhdessä ja saadaan etuja. Ja olen ymmärtänyt, että siellä on herättänyt kovasti kiinnostua ylhäältä, että siihen varmasti mandaatti saadaan ja joku vetämään tätä eteenpäin, niin mä taas koen hyvänä, että me pystytään hajautetusti toimimaan, ei niin, että me rakennetaan taas Fortumin sisällä iso organisaatio tämän ympärille, vaan ihmiset on omissa organisaatioissaan ja meillä on pelkästään fasilitaattoreita, jotka auttaa eteenpäin. Joo, hei, sellainen tuohon liittyen vielä, että kysymys tuossa, että tuossa teidän organisaatiossa, niin koskeeko tuo siis ihan kaikkia projekteja, joita siellä toteutetaan, niin kuin investointiprojekteista lähtien? Kyllä, tässä meidän omassa organisaatiossa tämä koskee sitä kokonaan ja koskee jopa siinä mielessä, että meillä on sitten tämmöisiä pieniä deliverejä, jotka on varsinaisesti projekteja, joita meillä on huomattava määrä, niitä on satoja vuodessa, niin jopa niiden managementti me ollaan tuotu tähän projektimanagementti-frameworkiin sisälle, eli kun sä teet pienen deliveryn, joka on helppo tehdä, tai ei välttämättä edes helppo tehdä, mutta on niin pieni, että sun projektipläni on esimerkiksi 5 ranskalaista viivaa. Ei siinä tarvita muuta, se on niin yksinkertainen. Me käytetään samoja menetelmiä tässä, mutta me skaalataan se. Isossa projektissa kerrotaan enemmän, mutta me tehdään pienellekin projektille suunnitelmat, jotka voi olla hyvinkin. Ne on muutama lause, mikä kertoo sen suunnitelman. Että kaikki, jos se tuota lisäarvoa, niin pois sieltä. Mutta kuitenkin pidetään sitä struktuurista kiinni, että meidän kompetenssit pääsee kasvamaan. Ja ideana juuri tämä, mikä tässä on taustalla, mitä mä kuvaan täällä. Mä olen projektipäällikkö, joka hoitaa tiimiään. Siellä on aliprojektit, jotka voi olla alihankittuja tai jopa asiakkaan puolelta tulevia. Ja projektipäällikön kuningaskunta on se. Hänen yläpuolella on sitten omistaja ja steering gruppi. Ja pienin steering gruppihan on projektipäällikkö ja projektiomistaja, 2 henkilöä, jolloin pienessä projektissa steering group meeting voi olla 5 minuutin keskustelu käytävällä, joka toki dokumentoidaan ja laitetaan sitten talteen minulta sitten meidän dokumentointiin. Sen yläpuolella meillä on sitten, meidän oli aikaisemmin sub-business areat, nyt se on yhdistetty, meillä ei enää ole kuin yksi kokonaisuus. Me kaikki sub-business areat yhdistettiin yhdeksi, me hankkiuduttiin niistäkin siiloista eroon tässä viimeisessä, jolloin käytännössä meidän projektien omistajien päällä on meidän management-tiimi ja siitä ylöspäin sitten seuraava organisaatiotaso ja sen yläpuolella onkin sitten koko meidän Fortumin executive management-tiimi. Eli meillä on yksi chain of command, komentoketju ylhäältä alas projekteihin. Muilla ei ole oikeutta ohjata yhtään meidän projekteja. Jos tarvitsee ohjata, niin se pitää mennä näin steering groupien omistajien kautta. Se luo rakennetta ja meidän projektipäällikkö on ollut äärimmäisen tyytyväisiä, kun tähän saadaan rakennetta. Joo, ja tuossa on, sä oikeastaan vastasitkin siihen jo, mutta tuossa on myöskin kysymys siihen, että siellä ei, teillä ei ole sitten organisaatiossa tällaista niin kuin ihan Fortum-tasosta PMOta, että nämä on niin kuin horisontaalisesti. Ei vielä tällä hetkellä ole. Semmoinen voi olla, että semmoinen syntyy, mutta se syntyy sitten tarpeesta, jos se oikeasti virallistetaan se verkosto, jonka mä oon luonut, koska se toimii täysin vapaaehtoisesti, että meidän ihmiset tulee paikan päälle. Mä vaan sanon, että mä voin fasilitoida, koska se auttaa minua henkilökohtaisesti. Mun ei tarvitse itse keksiä kaikkea, vaan mulla on kavereita, joiden kanssa sparrata. Joo. Onko tuohon sitten PMOiden väliseen kommunikaatioon, viestinvaihtoon, niin onko siinä mitään muuta kuin se verkosto, minkä sä oot luonut tuonne teille? On toki, on paljon, että meillä on interfeissejä kaikilla meidän omien organisaatioiden, niiden välillä löytyy yhteiset bisnestekijät, jotka on sitten vetää yhteen ja tietyltä osa-alueelta meillä on yhteisiä intressejä, joita me hoidetaan yhdessä eteenpäin ihan virallisestikin. Kehittää meidän strategioita jokainen omalta kulmaltaan, mutta tietysti yhtenä Fortumina, että mä näen sen hyvänä tämmöisen verkoston ja tämä meidän avointa kulttuuri, että meidän ei tarvitse aina mennä sieltä organisaatioon sieltä yläkautta mennä kysymään, vaan me voidaan oikeasti suomalaisistaan toimia ihan kaikkien kanssa organisaation sisällä. Siitä tulee hyötyjä etuja. Ja sitten on meidän PMO kuvaa tämä, että mitä me tehdään. Me tuetaan meidän projekteja ihan täältä tekijätasolta, projektipäällikkötasolle, ohjausryhmätasolle, meidän management-tiimitasolle ja siitä ylöspäin meidän organisaatiotasolle koko Fortumin sisällä. Eli tämä on se meidän PMO-tehtävä. Me ei olla se poliisi, joka valvoo kaikkea. Omistajat on niitä poliiseja. Hehän saa se bisneshyödyn, heidän pitää katsoa, että prosesseja käytetään. Me vaan tarjotaan prosessit, joka kaikille toimii, joka on yhteisesti rakennettu, että kaikki on niiden takana. Ja sitten me
pusketaan tätä meidän asiakasyhteistyötä, joka meillä on vielä paljon työtä tehtävässä, me ollaan tässä alkuvaiheessa, mutta meidän pitää saada meidän extended steering groupit asiakkaan kanssa toimimaan, koska tämä on niin kuin äärimmäisen hyvä hyötytekijä, että miten projekteja voidaan auttaa. Silloin kun meillä on hyvä suhde asiakkaiden kanssa, me saadaan extended steering groupi. Eli käytännössä sen sijaan, että minä projektipäällikkönä tässä asiakkaan projektipäälliköltä yritän saada se dokumentti, mitä hän ei anna mulle, ja siinä on nyt 3 viikkoa tappeltu, kun hän ei sitä anna. Enkä mä sitä sieltä saa, mutta kun mulla on tämmöinen extended steering group, niin mä voin kertoa sen mun projektin omistajalle, ja meillä on extended steering groupissa asiakkaan projektin omistaja. Ja täällä sitten avoimesti kerrotaan, että me muuten tarvitaan se yksi dokumentti tuolta, ja omistaja kertoo tälle omistajalle sen tietyin sanoin juuri näin, että rakas asiakkaan omistaja, että tulee nyt saamaan tätä projektia aikataulussa, koska on yksi dokumentti, joka puuttuu, mikä me oltaisiin tarvittu. Ja se nyt tekee sen, että nämä teidän projektin tavoitteet ei tule toteutumaan, jolloin tämä kaveri hyvin äkkiä kertoo tällä hieman omalle projektipäällikölle nyt se dokumentti välittömästi tuonne, koska mä haluan ne mun hyödyt saada tästä irti. Eli me pystytään käyttämään tämmöisiä keinoja myös niin kuin projektin oman organisaation ulkopuolella. Mutta kaikki pohjautuu kommunikaatioon. Ja tämä ehkä kuvaa sitä, minkä mä kerroin, että mitä kaikkea PMO pitää tehdä. Eli ollaan määritelty, mikä meidän PMO-rooli on, mitä me tehdään. Ja me ollaan tukifunktio. Eli me ei olla niitä, jotka määrää, että näin tehdään. Se pitää tulla bisneksen puolelta, koska mä voin vaikka kuinka paljon sitä projektipäällikkö käydä sanoa, että sun pitää toimia näin. Mutta jos sen yläpuolella on suora governance, eli hänen omistajansa ei vahdi, että kaverin pitää tehdä niitä, niin en mä saa sitä ikinä tapahtumaan. Kyllä pitää sieltä bisnespuolelta, mihin se työ tehdään, niin saada se omistajuus. Me coachataan, mentoroidaan. Tämä on vaan ihan snapshotti siitä kaikesta, mitä me tehdään. Ja ehkä asioita, mitkä mä haluan nostaa täältä esiin, on tämä PMO Networking, joka oli tämä meidän Fortumin sisäinen, mutta ihan samalla lailla meidän oman organisaation sisällä, kun meidän projektipäälliköitä on eri puolilla, tekee erinäköistä bisnestä, niin me mahdollistetaan heidän välillä tämä tiedonkulku. Että heillä on tämmöinen kerran kuussa oleva 2 tunnin sessio, jossa kaikki jakaa tietoja, mikä tahansa. Että hei, mä oon oppinut tämmöisen yhden asian, tämä on oikeasti hieno, mä haluan jakaa tämän kaikille. Sitten me keskustellaan, tulee refleksioneita, me opitaan toisiltamme. Se on niin kuin tässä sivulla, joka lisää sitä hyvinvointia. Kun jollakulla on ongelmia, se tuo sinne, että hei, mulla on nyt tämmöinen ongelma, että voisiko joku auttaa. Niin me avataan se sinne, hei, nyt ei ole mitään muuta presentaatiota, lähdetään puimaan, voidaanko me auttaa jotenkin sua niin kuin sen ongelman, mitä tässä voitaisiin tehdä. Eli me luodaan tämmöistä avointa kulttuuria, jotka on semmoisia, mitkä tehdään. Ja toinen, mikä mä haluan nostaa täältä, on tämä viimeinen, tämä continuous lesson, learning through lessons learned. Mä oon yrittänyt saada ihmisten päähän sen, että kun mulla on projekti, jota mä vedän, niin miksi ihmeessä mä kerään ne kaikki kultahiput ja helmet tästä mun projektista hienoa listaa. Sitten mä menen ja annan sen seuraavalle projektille. Hei, mä oon oppinut näitä, että käytä näitä hyväksi, jos sun menee paremmin. Miksi ihmeessä? Miksi ihmeessä mä en niitä helmiä käytä jo tässä mun nykyisessä projektissa? Ja ihmiset on tajunnut, että joo, itse asiassa aika hyvä. Nyt me ollaan opittu pikkuhiljaa käyttämään ja oppimaan jo projektin aikana ja parantamaan toimia. Ja sitten projektin lopussa me annetaan ne myös seuraavalle, mutta me otetaan myös itse hyöty irti siitä. Pitkä puhe, hyviä kysymyksiä mukana, jos mä vedän tänne yhteen tällä yhdellä kalvolla. Eli asioita, jotka mun mielestä tässä PMO-kehittämisessä niin kannattaa pitää mielessä. Ja muistin juuri yhden lisää, joka mun pitäisi lisätä, ehkä sanon sen ensimmäiseksi, niin sen PMOn tekemisessä kannattaa rakentaa perusta hyvin, että se pysyy pystyssä. Se on niin kuin mitä tahansa taloissa, teet huonon perustan, niin sitten se rupeaa jossain vaiheessa huojumaan. On tarkoituksella rakennettu niin laaja perusta, että tämä PMO toimii. Vaikka meidän organisaatio muuttuu, tämä silti toimii. Me ollaan generalisoitu sillä lailla, että se ei organisaatio riippuvainen. Me ollaan tehty kaikkia tämmöisiä, että me pystytään se vakauttamaan se toiminta. Mutta sen lisäksi kaikki nämä. Pitää muistaa, että ihmisethän se on se, joka tekee sen työn. Ja ne on ne, jotka ne tulokset saa aikaiseksi. Ei mitkään työkalut. Mä tulin tuohon positioon, niin multa heti kysyttiin, että millä työkalulla tämä ja tämä tehdään. Mun vastaus yhä edelleenkin on ollut aika pitkälti viime vuoteen asti se, että mua ei kiinnosta. Ihan mikä tahansa työkalu. Nyt määritellään ensin, että miten me halutaan toimia. Ja sitten sovitaan ja ruvetaan toimimaan silleen. Sitten ruvetaan miettimään, että mikä työkalu tätä uutta toimintatapaa tukee. Kun mä en vaan usko, että se työkalu osaa ratkaista meidän ongelmat. Kyllä meidän ensin pitää tietää, mitä me tehdään ennen kuin me valitaan työkalu. Mä oon liian usein nähnyt, että valitaan työkalu, joka ei tuekaan sitä meidän haluamme tapaa toimia. Ja sen jälkeen se on ollut aika huono päätös.
pitää ottaa ihmiset mukaan kaikilla tasoilla, ja tarkoitan todella kaikilla tasoilla, ihan tekijästä sinne ylös managementtiin. Pitää saada ideat mukaan ja niiden commitmentti tälle, että hei, tämä on hyvä asia, tämä halutaan saada tapahtumaan. Mulle sanottiin, kun mä tulin, että meillä on niin erilaisia toimia, että meillä on semmoisia jääriä, kuulkaa tuolla, että ne ei ikinä rupea tekemään mitään, mikä muuttamaan toimintatapaa. Mä sanoin, että katsotaanpa. No kyllä mä nyt olen saanut nekin aika hyvin mukaan tähän hommaan. Mutta ainut avain on ollut se, että ihmiset mukaan. Nämä roadmapit on äärimmäisen hyvä työkalu, koska nämä on kommunikaatiossa, pystyt tekemään, sä saat sinne mittareita mukaan. Ja sitten kommunikointia. Ja pitää muistaa, että pitää kommunikoida sen kyseisen kuulijakunnan mukaan. Liian usein kommunikoidaan väärällä tasolla, ei ymmärretä viestiä. Meidän pitää ymmärtää sitä tehdä, varsinkin PMOssa, kun me kehitetään, niin pitää ymmärtää, että meillä on paljon eri kuulijoita ja pitää olla aika selkeä viesti. Tärkeää on kuunnella ja erittäin tarkasti, että mitkä siellä on. Ihmiset aina sanoo suoraan, että mitkä ne ongelmat on, että missä ne oikeasti on ne, mitä tästä nyt pitää lähteä kehittämään ja millä saadaan sitten hyötyjä irti. Ja sitten kun meillä on ne stakeholderit, kaikki ne meidän sidosryhmät, joita PMOlla on, niin pitää saada progressia. Me jatkuvasti osoitetaan, mitä me ollaan saatu. Joka kuukausi, joka viikko, aina kun jotain uutta, niin hei, tämmöinen on nyt valmis. Me näytetään, että me tehdään hyvää työtä. Ja ihan rehellisesti sanoa, että mun tehtäväni PMO-managerina on tehdä itteni työttömäksi. Sitten kun meidän organisaatiotaso on tarpeeksi kypsällä tasolla, niin eihän tämä PMOta tämän tyyppisenä enää tarvitse. Sitten mä pystyn kehittämään jo ihan eri tasolla, kun mun ei enää tarvitse kehittää näitä perusasioita. Mutta siinä olisi lyhykäisyydessään meidän oppia tällä hetkellä. Me ollaan ihan alkutaipaleella, me ollaan edistytty huimasti tässä 1,5 vuoden aikana, mutta meillä on paljon tekemistä vielä. Ja mä oon aika tyytyväinen siihen, mihin me ollaan päästy tähän mennessä. Mutta yhä edelleen sanon, että meillä on paljon tehtävää edessä. Hyvä, kiitoksia Vesa. Tuossa on tähän loppuun vielä, meillä on aika käymässä vähin, mutta on vielä ihan 2-3 kysymystä tuossa. Ja sä kävit sitä tuossa läpi, että kuinka pitää kaikki tasot, mahdolliset tasot saada niin kuin mukaan tuohon muutokseen ja toimintaan, mutta onko se ollut erityisesti sitten, miten olette omistajat saaneet sitoutettua niin, että he patistavat projektipäällikköjä sitten siltä osin, mitä projektipäälliköiden pitää tehdä? Joo, erinomainen kysymys ja se on juuri se vaihe, jossa me ollaan tällä hetkellä. Eli meillä on vahva omistajuus olemassa ja pienen tarinan, mä tykkään kertoa tarinoita, kun ne yleensä tuppaa jäämään paremmin mieleen ja mun on helpompi kertoa, kun mun ei tarvitse tehdä niistä teoriaa. Meillä on vahvat omistajuudet, ne on pyörinyt vähän aikaa tässä ja mä hyvin vahvasti on puskenut muutamia asioita muun muassa, että me saadaan se yhteinen prosessimalli myös näille meidän ihan pienille delivereille, joita meillä on sitten eri puolilla, ne omistajien eri omistajilla vähän erityyppisiä, mutta niillä ei ole semmoista kunnolla määriteltyä prosessia. Ja mä vein sitä tiettyyn pisteeseen asti ja saatiin tämä organisaatio muuttumaan ja omistajat paikalleen ja siinä vaiheessa mä menin, että nyt on aika mun vetää vähän henkeä. Ihan tarkoituksella jättäydyin pikkusen taakse ja olen nyt odottanut, siihen meni noin 2-3 viikkoa ennen kuin nämä omistajat rupesivat havaitsemaan, että hei nyt, että he pystyvät tätä bisnestä vetämään nämä pienet deliveryt, nyt tämä prosessi pitää saada määritelty. Eli mä jätin sen vähän kuin roikkumaan ilmaan, että he pääsevät omassa työssään sillä tasolla, että he havaitsevat, että se on tärkeää. Ja nyt se on taas nostanut päätään, nyt tämä pitää saada kuntoon. Nyt pitää ottaa se kuntoon. Ja kun he itse nyt lähtevät sitä draivaamaan, minä tosi autan ja kehitetään se yhdessä, mutta silloin heille automaattisesti jää se vastuu ja he haluavat, että ihmiset toimii sen mukaan. Mutta sama juttu, meillä on siinäkin paljon tekemistä. Ei se ole ihan helppoa saada näitä ihmisiä olemaan se poliisi, mutta meillä on hyvä porukka, ne ymmärtää meidän omistajat oikein, että heidän pitää ottaa se vastuu. Joo, hyvä. Hei, ihan tässä on niin erinomainen kysymys vielä tuohon työtyytyväisyyteen, niin seuraatteko te projektien työtyytyväisyyttä ja onko sillä vaikutuksia kehitystoimenpiteisiin? Kyllä seurataan. Meillä on useitakin itse asiassa erinäköisiä, mitä me tehdään. Meillä on tämmöisiä, yksi mitä me käytetään, tämmöinen Ad Frankly, joka on hyvin usein, se tulee nopeasti, sieltä tulee kysymyksiä ja sitten meillä on vuosittaiset kyselyt, joita me tehdään ja siellä on ihan kaikilla tasoilla, mutta myös projekteihin liittyvää. Henkilöstön tyytyväisyys on meillä aika paljon fokuksessa ollut viime vuodet ja se jatkuu koko ajan. Mulla on toiveissa, mulla on itselleni tämmöinen unelma, että me saataisiin
pikkuhiljaa tässä vuoden kahden sisällä tehtyä ihan omansa meidän projektipäällikölle, että projektipäällikkö tyytyväisyys, ei olisi niin kuin koko yrityksen henkilöstön tyytyväisyys, me voitaisiin eristää sieltä ehkä projektipäälliköt omakseen, ja me ruvetaan saamaan sieltä sitten apua tähän kehittämiseen, koska projektipäälliköt on se, käytännössä se on se moottori ja liima, joka pitää sen yrityksen asiakkaalle toimitettavat asiat ja sen bisneksen välissä kaiken niin kuin kuosissa ja pitää sen moottorin ikään kuin toiminnassa, millä tuotetaan rahaa. Kyllä, joo. Me mentiin vähän yliajalle tässä, mutta oli kyllä niin kuin painavaa asiaa sekä Merjalta että Vesalta. Ja jatkoa seuraa, eli näitä PMC-klubien webinaareja on tuossa tulossa ja niistä tiedotetaan sitten tuossa myöhemmin. Oikeastaan mä haluaisin kiittää osallistujia, projektiammattilaisia tästä, että ollaan saatu tämä järjestettyä. Ja oikeastaan päättäisin tämän noihin viimeisiin sanoihin, mitä tuossa aikaisempaa jo mainittiinkin. Eli silloin, kun projektipäällikkö on onnellinen, niin se edistää kaikkea onnellisuutta yrityksessä sekä yhtiön menestymismahdollisuuksia. Se oli hienosti sanottu. Mutta kiitoksia minun puolestani ja palataan näissä merkeissä.